Termos, ja tervetuloa tekniikkaluolaan. Mulla sattuu olemaan nämä kaksi puhelinta tässä hollilla, niin ajattelin, että pistetään ne vastakkain. Kyseessä on siis Huawei Mate 9 Pro ja Samsung Galaxy S7 Edge. Vaikka toinen puhelimista on jo vuoden vanha, tosin päivitetyllä värillä, niin silti molemmat on oman valmistajansa parhaimmistoa. Katsotaan, mitä eroja näistä kahdesta löytyy. Muotoilun osalta mennään osittain samalla linjalla ja osittain täysin eri kategoriassa. Molemmissa puhelimissa näyttö on kaareva, tosin S7 Edgessä näyttö kaareutuu paljon pidemmälle. Huaweissa tuo näytön kaarevuus on paljon maltillisempi. Mate 9 Pro on isompi puhelin, vaikka molemmissa on samankokoiset näytöt. S7 Edge on jopa siro Matein rinnalla. Huaweiin rakenne tuntuu paljon jämäkämmältä metallisen rakenteen ansiosta, ja taas sitten S7 Edgeä tulee käsiteltyä niin sanotusti herkillä käsillä lasisen rakenteen takia. Mutta sitten kyllä täytyy sanoa, että S7 Edge on älyttömän hyvän näköinen puhelin. Vaikka S7 Edge on jo vuoden vanha puhelin, niin ei se ihan hirveästi häpeä Mate 9 Prolle spekseissä. Snapdragon 820 ei tietenkään ole enää uusi mahdollinen prosessori, kun taas Kirin 960 on. RAMin määrä on Samsungissa 4, Mateissa joko 4 tai 6. Tallennustila Sampassa 32 gigaa plus muistikorttipaikka. Mate 9 Prossa 128 gigaa, eikä sitä muistikorttipaikkaa. Molemmat valmistajat on tunnettua siitä, että Android sellaisenaan ei kelpaa, vaan Samsung luottaa TouchWizziin ja Huaweiin puhelimissa taas mennään EMUIlla. Vaikka mä oon itse tämmönen niin sanottu puristi Androidin suhteen, niin täytyy sanoa, että nämä molemmat valmistajat on saanut hiottua käytiksiään aina vaan parempaan suuntaan, ja näitä on jopa ihan hyvä käyttää. Akkukapasiteettia löytyy. Mate 9 Prossa 4000 mAh verran ja S7 Edgessä pikkusen vähemmän 3400 mAh verran. Mate 9 Prolla jopa meikäläinen pärjää heittämällä sen päivän, kun taas Edgen saattaa joutua heittämään jossain vaiheessa päivää latinkiin. Mutta huomioikaa se, että meikäläisen puhelimen käyttö on todella intensiivistä. Vaimo ainakin voisi väittää, että se puhelin on melkeinpä kasvanut käteen kiinni. Eli siis, normaali ihmisillä ei mitään ongelmaa akun keston suhteen näiden kahden puhelimen kanssa. Näyttö on molemmissa käytännössä samanlainen. 5,5 tuuman QHD AMOLED-näyttö. Hyvät värit, hyvä kontrasti. Musta on mustaa. Hyvä kirkkaus. Hyvä näyttö. Molemmissa. Ja sit Samsungissa on vielä se toiminto, että aurinkoisella kellä se boostaa kirkkautta vielä pykälän lisää. Molemmissa laitteissa kameraosasto on huippuluokkaa. Eli valitset sä kumman tahansa, niin tuskin tulet pettymään. Esimerkiksi molemmista kameroista löytyy Pro-kuvaustila, mikä helpottaa manuaalisäätöjen säätämistä. No sitten kun mennään videopuolelle, niin siellä saadaan jo hienoisia eroja aikaiseksi. Automaattitarkennus toimii molemmissa hyvin, mutta kuvan vakautuksen suhteen Samsung ottaa pikkusen kaulaa suhteessa Mate 9 Prohon. Eli tässä suhteessa Huaweilla on vielä hieman tekemistä. Se tosin täytyy kyllä Huaweiin kunniaksi sanoa, että jokainen puhelin, mitä mä oon testannut, niin aina on menty vaan parempaan suuntaan. Elikkä suunta on oikein. Tässä perinteiset kuvanäytteet, niin saatte itse toimia tuomareina, että miltä vaikuttaa. No, vedetään sitten hieman yhteen, että mitä tässä nyt on opittu näistä kahdesta laitteesta. No, Samsungin selkeä etu on siinä, että se on satasen halvempi kuin kilpailijansa. Sitten myös Samppa kestää vettä, toisin kuin Mate 9 Pro. Ja myös videokuvausosio, niin se lasketaan kyllä Samsungin voitoksi. Huawei on kestävämmän tuntunen metallisen rakenteensa ansiosta, ja sitten myös niin sanottu monimediakokemus. Niin siitä annetaan pisteet Huaweille
lähinnä stereokaiuttimien vuoksi. Ja myös akun kestossa Huawei vie pidemmän korren. Siinäpä se. Toivottavasti tästä videosta oli apua, jos kipuilet näiden kahden puhelimen välillä. Kiitos kun katsoit videon. Muista tykätä, jakaa, kommentoida, olla aktiivinen. Muista myös Tekniikkaloolla Twitterissä, Instassa ja Fasessa. Ei muuta, kun nähdään seuraavien videoiden merkeissä. Karri kiittää ja kuittaa.